No niin, Ruottinen tässä terve. Pitkästä aikaa, sattumaisista syistä. Mutta päätin nyt sitten, kun sattuu olemaan puhelin tuossa ja tälleen mä sitten näytän varmaan hassut, mä katson tuon puhelimen ja se on, onko se kamera tässä. No ihan sama, niin. Niin, ajattelin nyt sitten pitkästä aikaa päivitellä vähän, että kuulumisia. Lähinnä tästä nyt viime päiviltä, että lainasin siskolta verenpainemittari. Tällainen uusi ja kiva ja näin, ja siinä on tämä mansetti, näin, tänne niin kuin pumpataan, ja leps, pst, pst. Niin. Siinä kun on tällainen muovipömpeli, niin tämä pieni perkele meni ja katkesi, koska koira oli hyppinyt pöydällä ja tiputtanut se. Olin makkaris, kuulin eilen illalla, kun koira tuli sitten, tai niin kuin kuului kauhean meteliä, mä olin silleen, että mikä siellä on, katoin, niin toi oli tippunut, ja koira oli omassa kopissaan silleen, niin häpeilevän näköisenä. Mä ajattelin, että mitä ihmettä, että mä kyllä vein sen mansetin tälleen roikotin ja yi, tuhma koira. Se tajus heti se. Ja yleensä silloin, kun sen on tehnyt, menee muutama minuutti, se ottaa sen jälkeen iisisti. Mutta ei, se jäi sinne ja sitten mä ihmettelin, että mikä siinä on. Niin. Ei, sitten mä menin kattoon sinne sen pömpeliin tonne, niin ei juman kautta, se oli hamstarannut kaikki mun kamoja sinne tästä pöydältä. Se oli vienyt mun tussin, kuulakärkikynän ja sitten sellaisen lääkipurki. Niin, ei hemmet, se oli vienyt ne, se ei ollut tehnyt niille mitään. Se oli vaan vienyt ne sinne omaa koppiinsa hauta niitä. En tiedä, onko se juoksut vai mitkä alkamassa. No kuitenkin sitten eilen Anttilan sivuilla kävin katsoa, että olisiko siellä ollut. No sitä oli sama malli, että mä olisin ostanut sitten systeerille tilalle ja tälle, että no, se oli loppu. Sitten mä katsoin, että siinä on joku sätti, mä laitoin. Sitten sanoin, terve, minä olen, en muista mikä, joku mies siellä oli, että kuinka voin palvella. Mä sanoin, että no kun kävi tälleen, että koira veti mun tuon verenpainemittarin naamariin. Ja sitten se laittoi, että selvä. Ja mä laitoin, että löytyisikö tätä muovipersereikää niin kuin, niin varaosana, niin ei meiltä ainakaan. Sitten mä laitoin, että joo, että kun pitäisi löytää uusi. Sitten se laittoi linkin, että miten se olisi tällä. Se laittoi 9, se olisi ollut 90 € se. Mä vaan kirjoitin siihen, naputin siihen, että ei jumalauta, että nyt kyllä verenpaineet pomppasi, älä sä tolla siinä laitteella. No sitten se laittoi seuraava, että no mites tää, että kun olisi 50 €. Sitten mä laitoin siihen, kun mulla tuli jotain muuta, että no täytyy miettiä, että mä laitoin sille loppuun, että joo, että mä lähden nyt vetelemään tässä nämä mun verenpainelääkkeet, että kun toi ekan hinta oli niin suolainen. Sitten se ei siinä mitään, se oli ihan asiallinen, naureskeli siinä. Ja no äsken sitten lähdin keskustaan ja menin pyörään, siellä on tosi hirveä pyöräajosää ja sitten mä ajattelin, että mä käyn kirppariin, että katsoin, että jos siellä olisi halpa, halpa verenpainemittari joko sellaisena, tai sitten mistä saisi tämän osan, koska tämä on aika monissa niin kuin sama, tämä muovipaska. Tämä vitun paska, mikä... Paska, niin. No sitten oli, ja mulla oli kaupasta Pepsiä ostanut päkissä, ja juu, siis... Pepsiä. Tässä on päkkiä. Näette, että tämä on 6 päkkiä, mutta siellä ei ole kuin 4. Yhtään en ole juonut. Vaan, kun oli kauppakassissa ja mä olin pyörällä sitten tosiaan liikkeellä. Mä olin mennyt sinne kirpparille, mä nousin pyörän selästilleen, hoppa, kurheilija. Niin eikös tämä mun kassi heilahtanut mun kädestä noin suoraan ikkunalautaan. Niin totta kai siinä oli se terävää kulmaa, totta kai siinä pamahti 2 tölkkiä rikki ja totta kai mä olin ihan täynnä sitä Pepsiä. No ei siinä mitään, mä olin ihan täältä, niin kuin jalat ja kaikki maha ja tissi ihan, nimenomaan tissi. Tissi ihan täynnä Pepsiä, menin sinne sisään, niin kyllä sieltä taas ihmiset katsoivat. No mä ajattelin, että parasta sitten kovaa ääneen kailottaa, mitä kävi ennen kuin rupeaa sitten... Että niin ruvetaan taas, kun tämä pieni kylä, niin sitten huhuilee tällaista, että toilla jätkällä on virtsan karkkailuoireita. No ei siinä mitään, mä menin katsomaan, no ei siellä sitten löytynyt tätä, eikä koko loppu verenpainepömpeliin. Ja nyt lähdin siitä, oli tosiaan hirveä keli ja ajoin, niin eikö sitten vasemmalta puolelta, mikä oli mun kuiva ja kaunis puoli, niin eikö siinä ajanut joku hifistelijä jollain hifimersullaan roiskas kurapaska, niin
mun päälle. No, tosi hauska. Meikälä yrittää siinä hymyillä. Olin niin kiukkunut, että en tiennyt, että mitä tein, ja aloin vaan nauraa. Et toisella puolella mä oon tänä kurapaskaa, toisella mä oon pepsiä, ja olin silleen terve. Mutta sellaista oli tällä kertaa. En tiedä, miten ääni kuuluu tosiaan, kun kännykän etukameralla. Nyt muuten just huomasin, että tossa on sensuuri sitten. Eikä. Mutta ei hemmetti, tää on jo noloa, mutta tätä se sinkkuelämä teettää, että ilmestyy tollasia kalentereita, että naiset ottakee yhteyttä. Täällä on tällä reppana. Mutta jes, kiitos, kun jos jaksoit, viittit katsoa tämän loppuun tai kelata tai jotain, niin pistäkää tykkäyksiä ja sitten tosiaan videoehdotuksia kaikkiin, niin jos sitten taas saisi jotain niin pienen kipinän tähän hommaan, että tämä nyt en laskisi, että tämä olisi Ruotsin suuri comeback. Tämä nyt on vaan, että koska nyt tuntui tältä. Kiitos ja kuittaus.